Hyvä loppuu. Joo. Kiitoksia tästä päivästä ja päivä on hyvä. Mitä? Odota vähän. Ei me sitten ole. Ei mua haittaa. Niin. No nyt on varmaan kaikki paikallisia. Kiitoksia tästä päivästä. Päivä on ollut antoisa ja tämmöinen lepposa kennelpäivä. Siellä ei kovin paljon niitä peuraa. Voitto. Tuo Tiirula Hannu ja tuo Mane, Oikarisen Mane on vielä tuolla saunassa, mutta Millan porukka siis ei ole vielä tässä paikan päällä. Eikö ne ole? Oli äsken. Nyt tulee. Justiin. Onhan ne tullut. No nyt on. Nyt on. No niin. Otetaan alusta. Sori, että keskeytin. Peruuta se kuvaus. No niin joo, kiitoksia kaikille tästä päivästä ja päivää oli ihan hyvää. Tuloksia ei nyt kovin paljon ollut, mutta on siellä muutama hyvä tulos. Peuroja ei ole paljon ajeltu. Jollakin koiralla siellä taisi olla sitä. Ja, eilistä puhuttelua ei muuteta, aloitetaan 8.30 viimeistään hakuun ja sitten niin erät loppuu silloin illalla, jos ne löytyy myöhään. Ei mitään siihen puhutteluun lisättävää. Me varmaan aloitetaan se arvo. Sen verran, että jos jotka ei ole pannut koiraansa tuohon siihen seurantaan, niin antavat sulle ne tunnukset. Ne ei ole julkisessa haussa. Minä voin katsella niitä, mutta niitä ei ollut kuin 3. Käykö näin? Kyllä. Hyvä. Ja nyt lähtevät huomenna mettään, niin antavat mulle ne tunnukset, niin niitä 3 ja viimeistäkin koiraa voi ja seurata. Ei jaella. Mutta aloitetaan arvon. Minä aloitan vielä, kun saadaan maastotaan. Ei kyllä, sinä kirjat, niin luotus on kyllä. Ei se mitään. Noki. Ihan oikeesti maasta kestää auki. No joo, mutta niin ei otettu tähän seuraavaan aikaan. Noki lähtee. Lammijärvi, sama maasto. Paremmalla tuurilla. On samat tuomat. Eikö se ole perhe? Tuomari vaihtuu. Joko sä merkkasit? Vielä. Nummen kylä. Siellä parantuu tuomari. Hilma. Siinä on Ohkola. Seuraava koira on Milla. Juha, oliko sä Nummenkylässä? Oliko sä Nummenkylässä? Nummenkylä. Romero. Taisin olla. En mä Sipinä.
Maakunnan poliisi. Naava. Liesjärvi. Aika. Kettuva. Hiillos. Este. Nova. Ei. No se on joo, se on loppuun. Ostarekaa. Nova. Kirkku. Valkoinen. Varma. Hyväs valitsee. Saat valita. Sulkava. Suojärvi. Kerkeekö käydä saunassa? Kiki ja Tervakoski. Ruokee. Jesut kotiin. Ja sitten kannattaa te käytte nuo ryhmät läpi. Ennen kuin mennään näihin ryhmien kokoamiseen, niin tulee semmoinen höyry, niin sanotaan, että huomenna kun tuutte metasta, niin ottakaa heti huoneesta tavarat pois, koska tänne on tulossa lauantai-aamuna seuraava porukka ja nyt se pitää päästä siivoamaan. Mutta ennen kuin alkaa tulla ylituomarin puhuttelu ja muuta, niin tyhjentäkää huone. Ja sitten sellainen terveiset, että niin toivotaan, että noi oluttanukit on noissa roskakoreissa ja sitten noi natsat on turkkeissa. Koska tämä kisakeskus on meille ollut hirveän hyvä paikka ja me toivotaan, että se on meidän kisakeskuksena jatkossa. Kiitos.